No niin. On kyllä kohelepoo tämä homma. Joo joo, valmiina. Come on. Toivottavasti näskula. Noi! Ykkösellä lähti. Perkele. Yeah. Missä se on se? Meidän taakse tulee. Ai! Minun eessä! Missä? Missäs minä olen? Makeilla kahvaa minua. Voinko minä mennä kotiin? Yes! Pons. Yes! Vie minut kotiin, säätä. Eli nythän kävi sillä tavalla, että me ollaan erittäin tehokkaita tää meidän viikinkijengi, noin niinku kokonaisuutena. Sitten ruvettiin vähän aattelemaan sitä, että me ollaan kyllä tosi paljon keskitytty vaan semmoiseen teolliseen vallankumoukseen. Mikäs helvetti tuolla on? No, ei mennä asioita edellä. Viikinkien teollinen vallankumous on erittäin kiihkeässä vaiheessa, kiihtyvässä jopa. Joten ajateltiin, että joku vapaa-ajan viettopaikkahan meillä pitää olla. Ja nyt, koska nyt on perjantai ja ensimmäinen virallinen työviikko tällä serverillä alkaa olla taputeltu, niin otetaan tähän alkuun baarin esittely. Tämä baari ei korvaa vahinkoja. Baarissa myös näkyy, mitä ollaan saatu aikaiseksi. Peikon päitä löytyy jo jokunen tuolta meidän trofivarastosta. Yksi niistä päässyt tuohon. Baarin sisäänmeno, hypi ulkoreunaa. Jos et tappele, se on porttikielto. Viikinkien tavoin. Ja baarin nimeä en lähde ees yrittämään. Portaat on semmoista, että tähän baarihan mennään hilpeäin fiiliksin. Eli hyppimällä ja mikäs muukaan kuin Eikstyr, ensimmäinen isompi kaato. Koristaa baarin varsinaista sisäänkäyntiä, jossa myös muistutetaan olennaisia asioita. Baaritiskihan löytyy tästä, tuoppi muutamalla markalla. Siinä onkin itse asiassa meikäläisen paikka. Ei jää kuitenkaan pidemmäksi aikaa nyt siihen. Ja röökipaikkahan on sitten tää. Baari. Ihka oma baari. Vitsi miten siisti. Ja rakennettu puuhun. Saatiin kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Meillä ei ollut puumajaa vielä tehty. Tehtiin aikuisen miehen makuun maja, eli baari. Kyllä nyt maistuu tehdä duunia taas. Ja mikä... Okei, eli meillähän on täällä epävirallinen talonmies, Make. Ja Make sanoi eilen illalla, kun käytiin tässä servulla, että hän jää vielä hetkeksi tähän tuusaamaan, kun mäkelleen lähti sitten yöunille. Nyt näyttää siltä, että Make on rakentanut tänne jotain. Ilmeisesti... Okei. Okay. Jakelheim. Jakelheim, kylän seinä. Kylän säännöt. Nyt on kova. Mitä helvettiä? Oho, aivan oma Suomi 24-versio näköjään löytyy meiltäkin. Eero 7V. Huhhuh. Nyt on nimittäin luovuus kukkinut eilillalla. Voi... Vitsi. Ja sitten oikealla on villisikoja. Minä voisin hidastaa vauhtia, niin turistimatkailijat voitte sitten ampua. Jakelheim Cruises. Tämä on Big Game.
Kuka ottaa tätä roikulla? Innoa suorittamista. Mulla ei riitä helppi siihen. No ei mullakaan varo. Riittääkö tussumakea? Peikkyri päälle. Mitä asioita tulee syömään sinun? Mikä pörkö? Se oli leech, motherfucker. Ne. Vähän isomman puoleen. Jätkä on myrkyssä ja kohta tussumakeekin kuolee tuohon rantaan minun jalkojen juureen noin. Se oli makea juttu. Aika tehokastaan myrkkyä tuollaista. Tämähän onkin kuule mestojen mesta. No niin, kuollaanko mä tänne kai? Hei, mä oon hyvä. Kamat päin. Missä ne minun kamat on? Tuossa. Mitä kun palaavia demoneita tänne nyt tuli pyörimään? Ne pistää niitä p***kelee. Kuolee hyvin ottaa elämää, kun osuu. Jotain myrkkyä lentää jostain. Mä kuolin, mutta pääsin yli. Missä on tulipettä? No sun takaa. P***kelee. Oho, blob! Joku p***tu p***tana limapallo lähestyy meikään. Se hyppii, hyi p***tana. Mikä p***tu meistä tämä on? Ai perkussa. Nää on vittu myrkyissä ja ties missä. Jaluuranko jää vittu kaks. Vittu. Vittu, tämä on nästimestä. Ja blop, vittu seuraa mua vieläkin. Voi jumahuta mikään vittu limapallo. Ei saa. Ja liitsi on vieressä, kun oikein kuulee vittu, kun se heruttelee tuolla. Vittu, että no, slow death. Tulee tästä. 21 HP. Mitäs valoja tuolla? Mikähän pitää piisoneita tuolla? Jumalauta, kun on isoja rohtoja. No nyt! Joo! Tuommoinen pitää ottaa alas. Uskalletaanko? No, mene ampumaan sitä sneakille. Kyllähän mä nyt uskallan. Plains. No nyt on vittu kuule hunting ground. Noi. Ottaako se elämää? Oho. Oho. Se on suht nopea. You die! One shot. Noniin, Dead Squido vahtii peltoja. Kamat on tuolla jossain. And you said jumalattoman äkäinen moskitto. One shot, one kill vahtii tuolla. Kamat on tuolla pellolla. Mäkä jäi tommosen alle. Situation in Spirity City. Siellä se lentelee. Jumalauta, että on iso pelto nimittäin toi Plains. Joo, ja ne oli kans aika äkäisiä ne, joilla on ne soihdut käsissä, ne semmoset gremlinit. No niin, I'm going for it. Niitä on kaksi niitä vittuun Dead Squidoja täällä. Ah, you died. Jostain takaa tuli. Liikkuukohan ne yöllä, kun niitä ei ollut siinä potapeilta? Vai kävikö vaan säkä? Kävi varmaan säkä. Paistido. No niin, nyt sai HP:tkin 9. Ite. Joo, se on tuolla alhaalla. Mä? Hui, tulaa väki. Ei tässä ihan p***un vieressä p***pää tänä p***kele mitään eläimi. Koita lyys. Seuraako se sanoo tänne vielä, voi kuolla tänne me. Jep. Huh. I think we made it, motherfucker. Tuo kuli ihan metrin päästä siinä. Pyrkä. Noni, I'm ready. On kyllä tuhelee p***oo tämä homma. Joo, valaaminen. Come on. Toivottavasti nää skulaa. Noi! Ykkösellä lähti. Perkele, mistäs missä se on se ökkö? Meidän aave tulee, äi! Minun eessä! The other. No niin, häänsä säveltänyt vähän musiikkia.
Mitä se nostaa? Maasta juuria. Minäkin toi ampuu joustella sitä mielu. Oho! Nyt ampuu makeaa. Semmosia. Vähän tulis vielä te moski. Sen ei tarvis kyllä tulla. Ai saatana, se syllyttiin mulle nyt puolella. Hyvä, että se ei alkaa tällä hetkellä liikuttua enempää. Joo, on valmis. Mulla ei hirveesti ole nuoli. Päin taas. Fuck, meni yksi ohi. Kolmen nuolta jäljellä. Mulla on. Mä can count. Noin. Sieltä. Hipplaus, hipplaus, hipplaus! No. Swamp key! Motherfucker! Kato! Kyllä. Okei, okay, I will put the system in the system. Let's rock this shit. Jep. Ai niin, onko vaan yksi voima kerran? Alright! Mikäköhän tällä on tää voima? The Elder, faster wood cutting. Se on se. Aha. Mitä sitten? Joko lähdetään suolassa? Sillä oli niin vitun mukavaa. Saatana, se on kyllä persistä. En tiedä, tekis meidän rakentaa tässä joku höpönä sun luolaa ja mussuttaa. En tiedä, joutuu tää IR-elämääkin harrasta vai jossain vaiheessa. Ah, mitä se on? Niinpä. Rock.